murehdi, Simba, kaikki käy hyvin. Mitä voisi sattua? Ei, ei, Kiara! Sasu, lennä edeltä! Etsi hänet! Jylhämaassa. Jylhämaassa? Ei! Miksi toit minut tänne? Kuka luulet olevasi? Se, joka juuri pelasti henkesi. Kuule, tilanne oli hallinnassani. No ei, ehkä täältä katsoen. No siirry alatuuleen. Mitä sä teet? Kovu? Kiara! Kiara, olet kunnossa. Isä, miksi petit lupauksesi? Hyvä, että petin. Melkein menetin sinut. Et enää metsästä. Et ikinä. Mutta minä pärjäsin ihan hyvin. Jopa ennen kovun. Kovu. Simba. Hei! Sinä! Kuinka kehtaat pelastaa kuninkaan tyttären? Pelastit hänet. Miksi? Pyydän nöyrästi liittyä laumaasi. Ei. Sinut karkoitettiin muiden joukossa. Olen jättänyt ulkolaiset. Olen yksin. Tuomitse minut niin kuin olen. Vai syytetäänkö minua rikoksesta, jota en tehnyt? Simba, olet hänelle velkaa tyttäresi hengen. Todellakin, Sire. Olemme velkaa. Ja kuninkaallinen protokolla vaatii kaikkia velkoja maksuun. Vaikkakin tässä tapauksessa voisi suositella poikkeusta. Isäni laki toteutukoon. Toistaiseksi mietin asiaa. Katsotaan, kuka todella olet. Raskasakkia!